Tämä on XPeng G9 ja se on sarjassamme iso kuutiomainen luksus SUV sähkö Kiina. XPengillähän on Suomessa 2 mallia, G6, jota mä ajoin kesällä, ja sitten tää G9, joka on isompi, kalliimpi, painavampi ja enemmän luksus. Nämä XPengin 2 mallia sai faceliftin tässä viime vuoden lopulla, ja tää onkin yksi ensimmäisistä näistä faceliftatuista G9:istä. Muutokset oli pieniä, mutta me päästään niihin kohta. Ulkoapäinhän tää on iso auto. Mä vertaisin tätä koossaan ehkä Volvon XC90 tai alkaa tää lähentelemään jotain GLEtä tai vaikka Bemarin X7 jopa. EV9 Kialta on hiukan tätä isompi, mutta jos sä joudut sanomaan, että Kia EV9 on vaan hieman isompi, niin puhutaan silti aika isosta autosta. Tätä G9 saa 3 eri mallissa. Löytyy Standard Range Rear Wheel Drive, löytyy Long Range Rear Wheel Drive ja sitten löytyy tää All Wheel Drive Performance. Mä en tiedä kuinka pikkuakusta voi puhua, kun siinä pienemmässä on sellainen 75 kilowattituntia muistaakseni akkua. Kuitenkin on siinä 70 nurkilla ja sitten tää isoakkunen on 92 kilowattituntia. Kaikki näistä akuista on LFP-akkuja, mikä on pitää antaa kyllä peukkua siitä. Mutta kun tää on näin tällainen iso möhkäle, niin katsotaan sitten millaiset tilat autosta löytyy. Takaluukku on tietysti sähköinen, ja kun se sieltä nousee, niin löydetään takaluukku, joka on yllättävän suuri, niin kuin tämän koko luokan autoksi olettaiskin. Pohja on aika korkealla, huomaatte muuten. Täällä pohjan alta löytyy tietysti tällainen paikka, mistä löytyy laturikaapeli ja sen semmoista, tai ne saa sinne mahtumaan, mutta ihan hirveästi tuolla ei kuitenkaan ole tilaa. Täältä voi sitten auton ilma-alustaa nostaa tai laskea suoraan, ja sitten täällä on myös nappulat noiden penkkien kaatamiseen tuossa takapenkillä, että saa lisää tilaa helposti täältä takaluukusta. Autossa on ulos pomppaavat ovenkahvat ja ihan rehellisyyden nimissä nyt näillä keleillä olen nähnyt, kun nämä on jäätynyt kiinni. Ja kun tänne takapenkille kapuaa, aletaan huomaamaan, että millaisesta autosta tässä on kyse. Nimittäin täällä on aika mukavat tilat. Ja jos mulla on sellainen fiilis, että mä en saa tarpeeksi reisitukea, niin mähän sitä täältä pidennän itselleni. Mulla on täällä aikas hyvä asento. Päätilaa mulla on 2 nyrkillistä, mikä on todella hyvä tämän koko luokan autolle. Toki tää lasikatto siinä auttaa ihan hiukan. Löytyy mukin pidikettä ja kaikkea muuta tuolta käsinojasta. Sekä löytyy ihan kivoja mukavuusominaisuuksia, kuten se, että takapenkit on lämmitetyt, ne on tuuletetut ja takapenkeillä on myös hieronta. Ja kun täältä istahdetaan G9 penkkiin, niin huomataan, penkki oli easy entryssä, niin oli myös ratti, ja ne tulee suoraan paikoilleen, kun tähän istahtaa. Ja ensimmäinen asia, mitä mulle tuli, kun huomasin, kun tähän autoon istuin, tässä on todella hyvät penkit tässä autossa. Siis tässä on ehkä yhdet parhaimmista penkeistä, missä olen istunut autossa. Reisituki, minkä tässä saa, en ole varmaan missään muussa autossa saanut niin hyvää reisitukea. Mitä tulee sitten auton hallintalaitteisiin, niin XPeng on lähtenyt aika kovin sille reitille, että ylimääräisiä nappuloita tästä autosta ei paljon löydy. Meiltä löytyy iso keskinäyttö, ratin takaa löytyy toinen näyttö ja vielä pelkääjän paikalla on 3. näyttö, josta voi katsella YouTubea tai TikTokia tai vaihtaa vaikka Spotifysta musiikkia tai säätää omaa penkkiään tai ilmastointia jne. Auton ainoat oikeat nappulat löytyy ratista, jossa on 2 rullaa sekä sitten 4 ihan oikeata nappulaa niiden ympäriltä. Eli tästä mä tykkään, että tässä ratissa sitten ei ole mitään haptista, vaan nämä on ihan kunnon nappulat. Siitä pitää antaa kans pisteitä.
Yksi asia, mikä pitää mainita tästä näytöstä tässä pelkääjän paikalla, on se, että suurimmassa osassa autoista, missä tällainen on, niin siinä on jonkinlainen järjestelmä, että se tunnistaa, että kuski katsoo sitä ja sammuttaa sen näytön. Tai sitten siinä on tällainen yksityisyyskelmu päällä, joka niinku estää sen, että tästä kuljettajan paikalta ei voi katsoa vaikka sitten YouTube-videoa tai TikTokia, joka tuossa pyörii. Tässä autossa on sellainen pieni yksityisyyskelmu tuossa päällä, mutta se on huono. Nimittäin mä kyllä näen, se on tummempi kuin tää näyttö, mutta kyllä mä näen aika selvästi, mitä tuossa näytöllä tapahtuu, eikä se mitenkään hirveästi valita siitä, että mä sitä katsoisin. Nappuloita, niin kuin sanoin, tästä autosta ei hirveästi löydy, eli kaikki tehdään tämän keskinäytön kautta. Pitää sanoa, että Xpeng on yksi ehkä parhaimmista Autosoftan tekijöistä, nimittäin tää pyörii todella hyvin. Tässä ei ole bugeja, mutta senkin edestä on erilaisia valikoita. Niitä on paljon ja sovelluksia on paljon. Ihan vaan sen takia, että tässä autossa niitä nappuloita ei periaatteessa oo, niin sit kaikki pitää tehdä täältä. Jotkut tykkää siitä, jotkut ei. Mä oon ehkä sellaisessa leirissä, että mä tykkäisin, jos niitä nappuloita olisi, mutta kyllä mä selviin myös ilman niitä. Jotkut voi olla eri mieltä. Hyvä puoli on se, että esimerkiksi tätä alapalkkia, jossa näitä erilaisia pikanappuloita on, voi muokata ihan täysin ja sä voit päättää, että mitä tähän tulee, että ne sulle tärkeimmät ominaisuudet kuitenkin löytyy tästä suoraan nappuloina. Auton navigointijärjestelmä on myös oikeasti hyvä, löytää laturit, navigoi latureiden kautta ja mitään pahaa sanottavaa siitä. Akun esilämmitys löytyy joko navigoimalla laturille tai sitten täältä ihan omasta nappulastaan tuossa. Mutta ennen kuin lähdetään ajamaan, niin katsotaan itse asiassa vielä eteenpäin, eli tuonne frunkkiin. Koska täältä löytyy auton frunkki, ja se on itse asiassa ihan kiitettävän kokonen. Tänne saa mahtumaan myös sen laturikaapelin, jos haluaa. Lähdetään liikkeelle ja katsotaan millainen tää G9 on ajaa. Niin kuin sanottu, meillä on tää neliveto performance-malli, joka tarkoittaa, että tehoa löytyy enemmän kuin kukaan tarvisi tällaiseen massiiviseen autoon. Ja autosta löytyy myös ilmajousitus, joka tekee menosta kyllä suhteellisen mukavaa. Niin ilmajouset kuuluukin ainoastaan siihen nelivetomalliin, eli vaikka kuinka haluaisit vaikka takavetomalliin, niin niitä ei saa. Sitten kun ollaan tässä motorilla, niin voidaan laittaa vakkari päälle. Adaptiivinen vakkari toimii hyvin. Voidaan laittaa myös X-Pilot päälle, eli Xpengin tämä autopilotti kautta ajoavustin, mikä onkaan. Ja se toimii lähtökohtaisesti hyvin, kunhan olosuhteet on tarpeeksi hyvät. Mä huomasin kyllä myös, että tämä X-Pilot oli vähän ongelmissa, kun ajettiin motorilla, jossa ei ollut katuvaloja, kun oli pimeätä. Niin silloin nuo kamerat ei nähnyt myöskään kaistaviivoja kunnolla, vaikka siinä ei lunta juuri ollutkaan, niin oli vähän silleen poukkoileva, vähän pomppi reunasta reunaan, mutta hyvissä olosuhteissa ja varsinkin kesällä, mitä mä oon ajanut sitä G6, niin erittäin mukava ja toimiva ajoavustin, yksi markkinoiden parhaimmista. Myös asia, jonka huomaa tässä motorilla, kun cruisaillaan, on tää hiljaisuus. Tää auto on todella hiljainen. Mä oon iloinen, että tää on oikeasti hyvällä tasolla tää melun määrä, koska se G6, mitä mä ajoin, siinä oli aika paljon ongelmia rengasmelun kanssa. Se oli todella kovaääninen auto, mutta tää puolestaan on sitten todella hiljainen, niin kuin hintalapullakin voisi olettaa. Ja niin kuin mikä tahansa moderni auto, niin tietysti auto tykkää piipitellä vähän kaikesta, mutta jälleen kerran kysymys on, kuinka helposti ne saa pois. No, melko helposti, nimittäin Xpeng tarjoaa täältä swipauksella tällaisen ison valikon, jossa voit laittaa ne asiat, jotka sinne haluat, niin täältä voi laittaa esimerkiksi ton ylinopeuspimputuksen pois päältä yhdellä klikkauksella. Se on tosi kiva. Myös tässä autossa on yksi fiksuin asia, mitä ton ylinopeuspimputuksen myötä mä oon nähnyt minkä autovalmistajan tekevän. Eli kun sä lähdet ajamaan ja sulle ensimmäistä kertaa se pimputus tulee päälle, tähän näyttöön tulee sellainen nappula, että hei, ylinopeuspimputus, haluatko laittaa pois päältä? Klikkaat pois päältä ja sitten vielä vahvistat, mutta se on 2 nopeata klikkausta ja se menee sillä pois. Todella hyvä. Mutta me voidaan viedä tää vielä paremmaksi. Xpengiltä löytyy tällainen ominaisuus kuin X-Combo,
joka löytyy tuolta Xpengin puhelinsovelluksesta. Aika simppeli järjestelmä, missä sä voit päättää, että kun tehdään jotain, niin sitten autossa tapahtuu jotain. Ja siitä löytyy periaatteessa kaikki asetukset, mitä tässä autossa on. Niin mähän pystyin tehdä sellaisen kombon, että kun auto käynnistetään, niin nopeusrajoituspimputus ja toi kuljettajan valvontajärjestelmä laitetaan pois päältä. Ja koska tää on turvallisuus liittyvä juttu, niin joka kerta kun mä tuun autoon, niin se pomppaa tähän, että haluatko, että tämä ajetaan, tämä X-kombo. Klikkaan siihen ja se on sillä selvä. Ja se puhelinsovellus muuten, se on rehellisesti yksi parhaimmista, mitä on markkinoilla nähnyt. Yhteys autoon tulee sekunneissa ja sieltä löytyy todella hyvin kaikki ominaisuudet, mitä haluaisit. Ylipäätänsä Xpengin niin kun ominaisuusvalikoima on aika lähellä sitä, mitä Teslalla, mutta mä sanoisin, että se kopiointi ei ole huono asia, kunhan sen tekee hyvin. Koska mikään ei ole huonompaa kuin kopio, joka on tehty huonosti. No mites se kulutus sitten? No, se on vähän isohko, kuten tämä autokin on. Vielä päälle se, että tää on se nelivetoversio ja nyt ollaan ajeltu tällaisissa nollakeleissä, niin mun keskikulutus tämän viikon koeajon ajalta, mikä mulla on ollut, on ajanut motaria Turusta Espooseen sekä on ajanut ihan nurkka-ajoa, eli käydään ruokakaupassa ja sen semmoista. Keskikulutus on muistaakseni 28 koko tältä hommalta. Jos ajaa sitä nurkka-ajoa enemmän, niin silloin voin sanoa, että kulutus pysyy aika kovin siellä 30. Se joudut aika paljon tappelemaan, että saat tippua sen alle 30, mikä on aika paha. Mutta sitten kun ajaa pidempää matkaa, niin oli joku 26 kulutus. Näin isolla akulla kyllä sillä silti pääsee aika pitkän matkan. Esimerkiksi Turusta Helsinkiin ja takaisin pääsee kyllä ihan talvellakin ilman, että pitää ladata välissä. Mutta sitten jos sitä matkaa haluaa tehdä, niin tää auto on kyllä siihen aivan siis monsteri. Nimittäin toi latausnopeus. Mun ei tarvii edes hirveästi selittää sitä, koska markkinoilla ei ole yhtään autoa, joka lataisi niin nopeasti kuin tämä. Ongelma on, että tästä maasta ei meinaa löytyy latureita, jotka on tarpeeksi tehokkaita tälle autolle. Ja aika harvoin ongelma on tällainen. Me käytiin sitä kokeilemassa, me käytiin raskaan liikenteen laturilla, jossa pitäisi olla teoriassa tarpeeksi tehoa. Akkua ei päästy lämmittämään ehkä ihan tarpeeksi. Tämä on LFP-akku, niin se vaatii jonkin verran lämmittämistä. Me sitä parikymmentä minuuttia lämmitettiin ja lopputulos oli se, että meidän piikkiteho oli vain 370 kilowattia, joka on nopeampi kuin mitä me ollaan missään autossa nähty, mutta jäätiin kyllä jonkin verran sitä auton siitä teoreettisesta maksimista, eli 525 kilowattia tehoa. Aika harvoin tulee pettynyt olo, kun latausnopeus on ainoastaan 370 kilowattia. Sitten vasta 60% me tiputtiin alle 300 kilowatin latausnopeuden. Ja se nopeus, mitä me nähtiin siinä 60%, on nopeampi kuin mitä suurimmassa osassa automalleissa päästäisiin ikinä maksimissaan edes. Ajovaloista sen verran, että lyhyet valot tässä on yllättävän hyvät. Ne on kirkkaat ja mun mielestä tähdätty tehtaalta aika hyvin. Pitkät, ne on ihan ok. Mä en sanoisi niitä maailman parhaimmiksi pitkiksi. Jos ajat paljon pimeällä, niin ehkä hankkisi jonkinlaiset lisävalot. Niissä pitkissä on myös yksi iso ongelma, mikä toistuu tosi usein näissä kiinalaisissa autoissa. Ja se on se, että tässä autossa ei ole matriisivaloja. Ja se on tän hintaisessa autossa aika... Miksi ei? Se on niin kuin yksi asia, mitä mä olettaisin tän hintaiselta autolta, ja periaatteessa kaikilta kilpailijoilta se löytyy. Eli, mitäs tää G9 sitten kokonaisuudessaan? Mun mielestä tää G9 on todella vakuuttava suoritus Xpengiltä, mutta tähän hintaan kyllä sen pitäisikin olla. Ja mikä se hinta on? No, tälle neliveto all-wheel drive performance-mallille, johon on otettu kaikki lisäherkut, niin se hinta nousee siihen vähän yli 80 000 euron. Ja se on paljon rahaa autosta, ja sillä rahalla mun mielestä kyllä tästä saa vastinettakin. Mutta ne autot, minkä kanssa tää mun mielestä kilpailee, on tätä kalliimpia.
Niitä voi olla esimerkiksi Volvon EX90, Mersun EQE SUV tai Audin Q6 e-tron. Niihin verrattuna näillä ominaisuuksilla tämä on selvästi halvempi. Tähän nelivetomalliin toi ilmajousitus tuo aika paljon lisää hintaa ja esimerkiksi sen isoakkusen takavedon saa jo jollain noin 67 000 eurolla, mikä on aika hyvä hinta. Ja myös lisää luotettavuutta tuo se, että verrattuna niihin kilpailijoihin saksalaisiin, joissa on yleensä vaikka se 2 vuotta takuuta, tässä on 7 vuotta takuuta ja 160 000 kilsaa. Mutta jälleen kerran pitää tuoda nämä pakolliset osat tähän keskusteluun. XPeng on Suomessa aika uusi merkki, sitä on tuotu maahan reilun puolen vuoden verran muistaakseni. Maahantuojana toimii Inchcape, joka on ainoastaan Helsingissä ja Espoossa tällä hetkellä. Huolto ei onnistu missään muualla. Tän auton ostaminen Oulusta on ehkä vähän outo idea. Millä tän sitten lopettais? Ne ihmiset, jotka sanoo, että kiinalaiset ei osaa tehdä luksusautoa, käykää ajamassa tätä ja myöntäkää, että te olette väärässä. Ei mulla muuta tällä kertaa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moro.